Vakatonin tavoite on tuottaa asiakkaalle oivalluksia. Se on kompakti 4 tunnin sessio, toki hyvin valmisteltu, ja siinä ryhmä yritysjohtajia sparraa asiakasta hyvänä ryhmänä ja yhteistyössä. Vakaton on hyvin valmisteltu vuoropuhelu. Meille voi heittää tilanteen kuin tilanteen. Me ollaan pystytty tällä toimintamallilla hyvin taklaamaan kaikenlaisia kysymyksiä, jotka on yritysjohdon pöydällä. Me ollaan kokeneiden liikejohtajien porukka, jolla on aikaa ja halua auttaa organisaatioita menestymään. Sä saat hetkeksi käyttöön tosi kokeneen konkariporukan, joka antaa siinä hetkessä kaiken, mitä ne osaa ja tietää. Se on mahtavaa nähdä, että me ollaan mukana aiheuttamassa positiivista muutosta. Kun asiakas oivaltaa jotain arvokasta, on Vakaton tehnyt tehtävänsä. Nyt olet kuullut, mikä Vakaton on. Ota yhteyttä ja keskustellaan, kuinka voimme olla avuksi.